Vähän Virolahdella syntyi 14.9.19. Meillä oli maanviljelijä perheessä. Minä olin vanhin ja sitten minulla oli kaksi sisarta. Ja sitten kävin kansakoulun, en mitään oppikoulua, ja sitten nuoruudessa jo 18-vuotiaana kävin maamieskoulun tarkoituksena maatalousopintoja jatkaa. Kävin vähän niin kuin lännellä nuuskimassa, kävin Uudenmaan maamieskoulun Vihdissä, harjoittelin Lohjalla semmoisessa puutarhatilalla Vohloisten kartanossa. Mutta se siihen sitten ne opinnot loppu. Olin 14. lokakuun 12. päivä 39. Vielä nyt eteenpäin. Siinä on 39 kesällä juhannusviikon olin linnoitustöissä Uuden kirkon Putrolan kylässä. Silloinhan jo oli nämä myrskypilvet Suomen maassa. Sitten kutsuntaa joudun 14. päivä syyskuuta 39. 12. päivä lokakuuta, ja vielä yöllä tultiin herättämään silloin jakamaan reserviläisiin siis YH-palvelukseen astumismääräyksiä. Ja niitä silloin alettiin ja me levitettiin niitä. Ja kun saatiin ne ja silloin reserviläiset lähti tästä suurelta osalta, että lähti Pukkioon. Yksi komppania Virolahdesta liittyi Haminaan ja meni siihen JR-Viitoseen, missä kärsi suuria tappioita talvisodan Muolaassa. Ja nämä meni suuremmalta osaltaan, oli Pukkion linnakkeella, kun nämä oli rannikko. Paljon palveleet rannikkojoukoissa ja Pukkiohan kuuluu Virolahden alueeseen. Tässä on ollut kaksi linnaketta, Mustamaa ja Pukki. Ja sitten kun tämä oli ensimmäinen tehtävä ja sitten jouduttiin tähän rannikkoon semmoinen. Se oli nimeltään Kotkan vartiopataljoona. Me olin näissä rannikon vartiointitehtävissä tehtiin ja erilaisia kaikenlaisia tällä. Ja kun talvisota puhkesi, niin silloin me olin Kotkassa. Meitä oli komennettu Kotkaan sinne siellä erinäisen vartioiden satamassa oltiin ja öljysatamassa, missä nyt kaikissa oltiinkin. Mutta sen aamun olin, kun viimeinen päivä marraskuuta, niin meitä oli ryhmän verran täältä silloin komennettu siellä Kotkassa, kun talvisota puhkesi ja Kotkaa pommitettiin. Ja silloin me heti samana päivänä sit meitä pakattiin taas ja sitten me tultiin tänne tähän Viroon. Tässä oltiin semmoinen sitten tässä ennen vakinaisen joutumista, tässä oltiin. Tässä rannikolla erinäisiä vartiointitehtäviä ja tätä liikennettä ja ohjattiin ja valvottiin, kun tässä oli. Tässähän pysähtyi erilaisia joukkoja tässä Virolla. Tämä oli meidän tehtävä. Ja minä jouduin Kouvolaan jalkaväkikoulutuskeskukseen Kouvolan kasarmille. Silloin Kouvolaa pommitettiin talvisodan alkuvaiheita, kun oltiin siellä. Se oli pääasiassa tulipalojen sammuttamista ja ilmasuojaan juoksemista, että se ei oikeastaan. Sitten meidät siirrettiin Kuusankoskelle johonkin kansakoululle ja siellä tehtiin sotilasvalaa. Me olin aiemmin tehnyt Virolahden kirkossa suoliskuntavalaa, mutta sotilasvalaa tehtiin siellä. Ja sitten se oli helmikuun puolen välin kieppeissä. Sitten silloin ensimmäinen erä meitä lähti
täydennyspataljoonaan liittymään johonkin. Ja ne joutuivat ne pojat Säkkijärvelle ja ne ei paljon, niistä ei moni sieltä takaisin tullut. Me jouduttiin tuonne ilmoittautumaan Luumäelle täydennyspataljoona, mikä sen numero olikaan, ja sen mukana sitten mentiin tuoda junaan, ja missä me nyt sitten Simolassa vissiin siitä mentiin sitä, ei mentiinhän me sitä Viipurin rataa jonkun. Me ylitettiin Suomen veden pohja ja oltiin siellä viimeiset, kerittiin viimeisinä, siis maaliskuun alkupäivinä. Se oli semmoinen Konkkalan kartanon alue, siellä oli semmoinen paikka Murokallio ja mitä ne oli siellä. Siellä me oltiin meitä tuoda. Mutta semmoinen ei oikeastaan mihinkään taistelutilanteisiin. Me oltiin yön ajat, paranneltiin asemia siellä. Mutta siinä se oli se ensimmäinen näky, kun tavattiin ne miehet, mitkä oli sen kannaksen talvihelvetin läpi selvinneet. Ihan ei ne paljon puhunut, ne oli loppuun kuluneita miehiä. Me tehtiin niille semmoista työpalvelusta enemmän ja sitten siellä semmoista vartininta. En joutunut itse tuoda tulitaistelua, no muuta kuin mitä tykistulen alla oltiin, mutta en joutunut. Siellä toteutui se sotilaan ne kolme sanaa, pelko, nälkä ja vilu. Me oltiin siellä oli tuoda, siellä kauempaa oli semmoisia taloja ja niissä, eihän niitä uskaltu, siellä oli vielä osa pystys, missä oli ja särkyneitä ja semmoisia meillä. Siitä sitten, kun rauha tuli, niin silloin lähdettiin sieltä perääntymään, perennyttiin tuonne, olikohan se Joutsenon taikka Lappeenrannan. Rapatti. Siinä Konnunsuon Nuijamaan välillä jostain, siitä me tultiin sitten ja tuoda Lappeenrantaan sinne Saimaan Mikon saareen ensin.